Näitä on moni hyviä määritelmiä. Commons on yhteisvaranto, mutta commons on myös yhdessä tekemistä ja se on myös yhdessä hallitsemista. Commons on jotain semmoista, mikä on tehty yhdessä ja josta myös päätetään yhdessä ja jota hallitaan yhdessä. Se on, ei se ole edes tehty yhdessä, koska se voi olla myös jotain muuta kuin mitä me itse ollaan tavallaan tehty. Commons on jotain, mikä on meidän yhteistä ja yhteinen ei tarkoita pelkästään, että saa käyttää sitä, vaan myöskin, että siitä saa päättää ja lisäksi, että sen ympärillä oikeasti myös tehdään jotain toimintaa. Commons is something that is common to us and something that we don't just use, but we also decide on it, and we maybe can also form a movement around it and make actions with it and in it and whatever.